Mä olen Ville Ojanen. Mä oon aivotutkimuksesta väitellyt psykologi. Mä puhun ihmisestä, meistä, ihmisille, sulle ja teille. Siitä, miltä tuntuu olla sinä. Siitä, miltä tuntuu, kun me tehdään yhdessä töitä. Kun me yhdessä vuorovaikutetaan, rakennetaan meidän yhteistyösuhteita, rakennetaan niitä inhimillisiä todellisuuksia, jos me toimitaan. Miten me saadaan niistä sellaisia, että me kaikki voidaan hyvin, uudistutaan, tuotetaan, kasvetaan ja kehitytään. Inhimillinen kestävyys, se millainen maailma me luodaan yhdessä toisillemme, on mun puhumisen ytimessä.